Tässä jaksossa vaihdetaan veneeseen uusi potkuri ja ajetaan se kiville. Saadaan myös aivan sairas kala. Tässä videossa katsotaan, että mitä eroa on tämmöisellä kulahtaneella potkurilla ja samankokoisella ihan pränniikällä potkurilla. Tervetuloa uuden videon pariin. Viime video jäi aikamoiseen cliffhangeriin. Me oltiin tallissa, veden levällään, mikä ei toiminut. Me löydettiin syypäät ongelmia ja korjattiin ne. Kone ei saanut kunnolla bensaa, koska meillä oli bensan sijassa varmaan puolet vettä. Bensatankki vuosi siitä tankin mittarianturin reiästä, mistä liian. Bensan tasoanturi kohdalta. Joo, siitä vuosi laitettiin uusi, tiivistettiin, vaihdettiin tankin korkin paikka, että mistä tankataan. Se on nykyään täällä sivussa, eikä tasaisena tuolla perässä. Niin. Kun olen tehnyt sähkötöitä, vaihoin aika lailla kaikki sähköt pois lukien keulamoottorin piuhaa, mikä ei se ole niin kuin tinattua kaapelia. Et se oli vähän mustunut, mutta antaa nyt mennä sillä. Mutta kävi kalamessuilla ja meni vähän hölmöksi siellä. Hankittiin tämmönen Garminin plotteri. Se on nyt ihan vaan sitä varten hankittu, että nähtäis karttoja, koska meikäläinen täällä Helsingissä ei oikein uskalla ajella, kun täällä on kareja aika paljon. Ei ole vielä löydetty yhtään. Mä melkein löysin. On olemassa veneilijöitä, jotka on ajanut karille ja jotka tulee ajamaan karille. Ja meillä ei ole ihan turhaa kasko tässä, koska luulen, että niin tulee käymään. Tänään meillä on agendassa se, että me halutaan saada tää vene kulkea vähän kovempaa. Meidän huiput on nyt joku 25 solmua, testataan ne nyt alkuun. Sitten vaihdetaan meidän vähän kulahtaneen potkurin tilalle uusi potkuri ja katsotaan, että nouseeko sillä vauhti vai mitä käy. Ja sitten on myös tarkoituksena jossain vaiheessa laittaa tähänkin hissi. Asetetaan yksitellen nämä jutut ja katsotaan miten ne vaikuttaa kulkupuoleen. Jos lähdetään tästä seuraavaksi plaaniin, niin kattokaa miten paljon menee kivemmin nykyään, koska tosiaan watervalve on niin kuin nyt korjattu. Eli ei tarvinnut tilaa uutta, vaan oli vaan vanha vähän jumissa. Siellä oli merivesi tehnyt tepposet sinne, niin nyt menee kivemmin plaani, että se selvästi toimii paremmin. Testataan sitten. Kyllä se menee. Hyvin menee. Tosiaan 26 solmua on nyt vauhtiin. Ja 30 pitäisi päästä. No niin, eli päästiin 26 solmua. Mikä on ihan jees, mutta pari solmua puuttuu. 4 solmua puuttuu siitä. Katsotaan, vaihdetaan seuraavaksi potkuri ja katsotaan miten sit kulkee. Jos ei potkuri vaan toimi, niin pitäisikö meidän tähän laittaa hissi? Täytyy. Varmaan muutenkin täytyy. Pari senttiä voi nostaa moottoria. Todellakin. Meistä tulee Suomen isoimmat moottorihissien mainostajat kohta. Joka veneeseen hissi. Me ollaan tietenkin tässä mattolaiturin edessä. Ja käyty just salilla. Siinä on hyvä asennuspaikka. Alettiin ottaa potkuri irti, mutta eihän täällä ole edes sokkaa. Eikä meillä ole sokkaa olemassa toistakaan. Voi olla täällä laatikossa, kun tulee mukana. No toivotaan. Katsotaan. On kyllä se. Tosiaan siis samankokoinen potkuri on nyt ostettu. Saatiin halvalla, niin päätettiin nyt kokeilla. Joo, täysin samanlainen potkuri. Irto keskiö. Onks ei vittu? Tuliko tästä sittenkin operaatio? Katsotaan sitten tätä irtokeskiöä. Ainakin onneksi on ohjeet. Noniin. Meillä on koko perä irti. Erinomaista. Sehän lähti helposti. Ja näin. No joo, jos on saman näköinen. Spaceri sieltä. Ylettää kierteellekin vähän hampaalle. Ja sit vaan. Ruuvi ja sokka, mutta ei oo sokkaa. Ei oo sokkaa. Joku sokka sinne pitäisi saada. Joo, niin kyllä kuulostaisi siltä, että tänään jäädään kyllä kalapaikoille. Sokkaa ei nyt löytynyt. Jos ei ennenkään ollut sokkaa, niin miksi nytkään pitäisi olla? Ei me mitään hätää, meillä on keulamoottori kuitenkin. Se on ennenkin pelastanut meidän. Lähdetään kokeilemaan. Nyt on onnenpäivä. Ukraina-bossi tuli pelastaa meidän. Jep, ukrainalainen työkaveri tuli tekemään meille soka. Boom. On hyvä. Kiitos Slava. Onko joku laittanut virrat pois? Mikä tää trolli on oikein? Pienimuotoista ääntä tulee, tämmönen sivuääni, mutta meidän potkuri tosiaan hakee vielä vähän paikkaa. Isommalla kierroksella meni häviin. Totta. No problem. Se anoo, että mä annetaan sille kaasua. Niin anookin. Tää räjähtää. Nyt saa laittaa kaasuun, niin oikeesti jännittää. Ei oo yhtään luottoa tää vekotyössä, mutta katsotaan mitä käy.
vähän ero. Kato! On vähän eroa. Onko jopa? Mä luulen, että taitaa olla hissihommi. Taitaa olla joo. Ei tapahtunut mitään. Ja kierrokset on sen 6 tonnia. Joo. Mut melkein vähän kovempaa menee. 2.7 ei ikinä näkynyt tossa. Ei oo kyllä. No solmu saatiin lisää. Sovitaan vaikka silleen. 1 solmu. Noniin. Muistakaa aina ihan fenderit alhaalla. Nousee itsestään tässä veneessä. Saatiin solmu lisää, mut vitullinen ääni myös kaupan päälle. Joo, ei noin potkurintakään ole niin justiinsa. Laittakaa ihan mitä vaan sinne perään pyörimään. Kalastuskäyttöönhän tää vene on alun perin ostettu, eikä pelkästään remppailuun, niin potkurin vaihdon jälkeen lähdettiin sit kokeilemaan tonne Kirkkonummen ja Espoon edustalle, jos tulisi kalaakin. Oli aika hiljasta aluksi, kunnes meidän frendi otti sit lopulta aivan uskomattoman kalan. Mä oon vaan loman vuoden. Otatko se top? Miehen, top. Mitä kuhaa? Ei tuo ruokakuha vielä. Ota nyt. Oi. Ihan sairas. Mä en oo saanut ikinä tuolla kuhan perään. Mitä hittoa? Pikku ylläri perhokuha sieltä Ihan sairas. Boussille. Soitellaan. Missä meidän kalat? Ei me saada mitään kaloja. No niin, sieltä. Hito on kova. Kuhapaikasta ei muuta kalaa sit tullutkaan ja lähdettiin siirtyä uudelle paikalle. Ja samalla kun Roopen kanssa säädettiin ja muuta, niin noin. Siihen se kolahti. Sieltä löytyi jotain. Ihan keskeltä kaikkea. Tänään vaihdettu potkuri. Jep. Noin. Tässä me ollaan. Eikö tota kartas? Mä tiedän, ei me katsottu karttaa. Jees, tämän takia vaihdetaan uudet potkurit, kun lähdetään uusille vesille. Et voi vetää ne tonne kivelle. No kyllä se vähän otettiin siinä sit uudesta potkurista uuden karheudet pois, mutta ei annettu se haitata ja lähdettiin kohti seuraavaa kalapaikkaa. Vitun niin. No niin, jumalista. No niin, vamos. Onko haavikala? Oh. 7 senttiä, siinä. Kala. No niin, saatiinhan me kalaa tännekin osoitteeseen. Oltiin jätkien kanssa sovittu, että kebabibuffaa ei lähetä ennen kuin kaikki on saanut kalaa. Tässä vaiheessa Roope otti pelkkää ruohoa ja alkoi vähän jännittää. Kunnes sit lopulta. Tulee yksi kala pois, että voi lähteä kepulle. Jotenkin se kepu kiinni. Oh, nyt on kala, nyt on kala. No niin. Jumalista. Kebabbibuffetti. Eipä sirte. Mulla on aina tai sama, aina kun mä lähden juhliin. Se oli kyllä iso äijä. Se oli hyvän kokoinen. Lopulta meidän kyllä täytyy tyytyä näihin suorituksiin tältä erää. Kebabibuffetti alkoi menee kohta kiinni ja kaikilla oli semmonen nälkä, että sit lähdettiinkin hanapohjassa sitä kohtaan. Jumali! Se olisi kalareissu päätökseen. Käytiin kivillä, me jauhottiin kuhaa ja nyt pari bissejä ja kebubuffa. Mikäs siinä? Nähdään ensi jaksossa.